Oikein hyvää helmikuista, vähin käyvän helmikuista tiistai-iltaa. Hienosti sanottu. Oh. Aurinkoista sellaista vielä. Niin, sekin. Ei nyt enää paista, mutta aiemmin. Joo. Paisto tosta annuun. Joo. Aiemmin. Tänään siis kylässä aurinkoinen ihana näyttelijä, myöskin laulaja Maria Ylipää. Tervetuloa. Kiitos. Mites sisäinen aurinko hehkuu tällä hetkellä? Oi, täynnä energiaa ja valoa ja iloa, mutta ei hiihtokilpailuita. Etkö seuraa? En. No. Miksi? Eilen, rundiski oli eilen, sekä ei seurannut. Niin, kyllä mä nyt muistan, että Iivo voitti viime vuonna. Sitten me oltiin lasten kanssa justiinsa Rautavara, oltiin silloinkin hiihtolomalla, niin silloin me kyllä huudettiin Iivon nimeä, mutta onko se niinku liian myöhässä, jos oliko vuosi sitten tapahtunut? Niin, että nyt sitä Iivon olympiakultaa tulettaa nyt. Nytkin. Sitä voi tuulettaa loppuelämään. Niin, joo, uusia, mitä olet odotellessa, totta kai. Tänään jäätiin niin vähän sitä toi Kristi Pärmä. Mitä, 1,4 sekuntia? Niin. Neljäs sija. Mutta toisaalta jos miettii, että neljänneksi paras, maailman neljänneksi paras. Se on kyllä kova on suoritus. Kova. Oh. Ei sovi moitti. Mitä hiihtolomalla olitte siis? Joo, oltiin hiihtolomalla. Joo, olin taistelemassa lasten kanssa luistinradalla sekä hiihtolaudulla. Kerro siitä, mistä. Sehän on tietenkin haasteellista, jos ei osaa luistella, niin se ei ehkä välttämättä heti suju. Niin, joo. Ja varsinkin semmoisessa lumipyryssä. Mutta yritettiin. Mä sain myös luistimet jalkaan, kun mulla on nivelrikko ihanasti tullut tuonne isovarpaaseen, niin mä sain luistimet jalkaan ja mä varmaan ekan kerran 4 vuoteen luistelin. Auks, mistä se tulee? Tällaisia työperäisiä tapaturmia ja sitten geneettistä perimää. Onko näyttelijäammatti noin vaarallinen? Että... Joo, tai ehkä mä itsekin vähän sitä edesautin. Niin, joo. Kaikenlaistahan nyt on tapahtunut kuin fyysisesti tuolla meso. Niin, tosi fyysinen rooli on chess-musikaali, missä näyttelet vielä vappuun asti tuolla Svenskanissa. Se on aikamoinen urheilusuoritus. Sä oot siinä naispääosassa ja tanssit ja laulat. Miten sitä jaksaa? Niin, no musikaalien tekeminen on semmoista. Se on enemmän niin kuin urheilua, kyllä, kuin joku muu niin kuin näyttämö. Laji mun mielestä, koska niitä esityksiä on niin paljon. Siitähän se tulee, koska sitä täytyy toistaa niin hirveän monta kertaa. Mutta se on vähän sellainen, että sitä täytyy tykätä. Kun mulla on tanssitausta ja soittotausta, niin mä oon tottunut siihen, että täytyy ihan hirveästi harjoitella. Ja sitten kun on tanssitausta, niin on tottunut sen sellaiseen urheilijan arkeen. Niin mulle se on aika itse asiassa semmoista tyydyttävää myös. Joo. Ja sitten se on myös aika ihanaa se rutiini, mikä siihen tulee. Nyt meillä oli eilen oli 91 numero esitys, vielä joku 20-30 jäljellä, niin sehän on semmoista, että kun tekee yli 100 näytöstä yhtä juttua, niin se on vähän eri lajityyppi kuin sitten joku vaikka leffan kuvaus tai TV-sarja. Mutta se on aina kuitenkin se oma hetkensä, se on, kun se on live-tilanne, niin kuin teilläkin on live-tilanne, niin tämä on aina kuitenkin erilainen joka kerta, vaikka se nyt se sama materiaali. Sitten täytyy tietää, miten oma kroppa reagoi, miten oma ääni, mitä se vaatii. Et se kyllä vie kaiken. Et se on mun elämän keskipisteessä se musikaalin tekeminen. Et mun täytyy tietää mun viikkorutiinit ja kaikki mun muut työt. Niinku suunnitella sen näytöksen suhteen, että mä pystyn sen sitten tekemään. Mm. Hyvä, että viikkorytmisi salli sinun tulla tänään tänne. Niin. Se on mukava homma. Joo. Ei ole tänään chessiä, toivottavasti. Hei, hyvää hiihtolomaa siis kaikille niille, joilla se nyt on. Eli niin, sehän menee. Hämeen, Pirkanmaa, Pohjanmaa, Keski-Suomi, Kymenlaakso, Etelä-Savo, Etelä-Karjala. Onnea teille. Hyvää lomaa. Varokaa niveliä. Osaatko sanoa, minkä nimisen kadun kävelit viimeksi ihan päästä päähän? Päästä päähän. Mannerheimintietä yritin hiihtää silloin joskus aikoinaan. Niin, mutta sillä hiihtolomalla. Ehkä lapsuuden kodin lähistöllä joku katu. Sanooko Marjalla mitään? Ei taida. Niin. Mutta Johannes Laitila osaa. Hän aikoo kävellä kaikki kadut Helsingissä läpi. Olemme Helsingin Suutarilassa ja kävelemme Hehkulanka-nimisen kadun. Se on 511 katu, jonka Johannes kulkee. Vuonna 2016 hän päätti kävellä kotikaupunkinsa kadut läpi aakkosjärjestyksessä. Aikanaan vuonna 2012 luin semmoisesta lehdestä kuin Kirkko ja kaupunki tämmöisestä miehestä nimeltä Mikko Alho, joka käveli Helsingin katuja aakkosjärjestyksessä. Ja mä jo silloin mietin, että tässä on jotain tosi mielenkiintoista siistiä. 2016 alusta sitten rupesin itsekin kävelemään katuja ja aloitin siitä samasta Adolfin kadusta kuin tämä mainittu esikuvani. No miltä hei nyt tuntuu tää Hehkulanka? Tää on itse asiassa aika jännittävä paikka.
tämä teollisuus on tosi rujoa tässä. Mutta sekin on niinku, kaupunkiin mahtuu kaikenlaista. Kuuluu asiaan. Aakkosjärjestyksessä 512. katu löytyy Heikinlaaksosta. Miten katukävely on muuttanut Johanneksen käsitystä Helsingistä? Kyllä se varsinkin silloin ihan alkuvaiheessa muutti sitä aika paljon. Helppo jotenkin päätyä täällä asuessaan vaan ajattelemaan, että tätähän samaa se on, että samoja polkuja tässä tallaa koko ajan ja muuta. Mutta sitten kun niiltä vähän menee eri paikkaa yhdenkin korttelin verran, niin yhtäkkiä sieltä alkaa löytyä kaikkea aika erilaista. Eli Helsingissä on tosi erilaisia alueita. Katujen kävelemisestä paljastuu ehkä hieman yllättäenkin useampia tasoja. Tämä voi ajatella tällaisena keräilynä, että tässä nyt keräilee katuja. Toisaalta voi ajatella sellaisena, niin kuin, että on tavallaan turisti omassa kotikaupungissaan. Ja sitten on vielä tällainen, miten se nyt sanoisi, mindfulness-taso, jossa keskittyy olemaan läsnä kaduilla. Mutta lähinnä tarkoitan sitä, että tämä on kuitenkin aika tällaista hiljaista hommaa, tarkkailevaa ja sillä lailla aika rauhoittavaakin. Heikinniementie Helsingin Meilahdessa on päivän viimeinen kohteemme. Mikä tämän katukävelyn suurin anti on sulle ollut? Tai on? No varmaan se on jotenkin siinä, että tämä on loppujen lopuksi antanut mulle aika paljon. Jotenkin tuntuu, että tässä on tullut aika iso osa identiteettiä. Et nyt kun näitä katuja on tässä kävellyt, niin on hyvin vaikea kuvitella elämää ilman sitä. Et nyt tällä hetkellä on kuitenkin niin, että jos ei vaikka keksi tekemistä, niin mulla on kuitenkin aina ne kadut siellä olemassa. Et jotenkin tässä on tosi paljon niin hyviä puolia, että ei jotenkin huvittaisi luopua ollenkaan. Et mua vähän jännittää, mitä sitten tapahtuu, kun tämä joskus loppuu. Toisaalta nykyisellä tahdilla se loppu tulee vasta joskus, mitähän mä nyt oon tässä laskenut, 2030-luvun lopulla ehkä. Niin on tässä vielä vähän aikaa. Miten hieno harrastus. On. Ei kuormita luontoa. Aika kuluu. Eikä lopu noin kadutkaan ja äiti kesken. Wow. Ihanaa ajatus. Niin. Onko sulla, Maria, joku semmoinen asia, millä sä pääset tommoseen mindfulness-tilaan tai rauhoitut tai mikä? No, kävely kyllä mulle on ollut semmoinen, mutta tämä niveli, josta puhuimme palaamme taas. Se on nyt hieman sit estänyt tätä mun kävelyä. Mutta tietenkin itse asiassa, kun mennään takaisin tähän työhön, niin sehän vaatii aina semmoisen tietyn niin kuin tsekin ennen näytöstä tai kuvauksia. Ainakin mä vaadin semmoisen tai tarvin semmoisen keskittymisen ja semmoisen ikään kuin hetken, että tsekkaan, että miten mä voin, miten mun kroppa voi, mitä tunteita musta on, mitä ajatuksia, että mä saan ikään kuin se mun siviili minän jotenkin rauhoitettua ja sillain laitettua sen sitten rauhallisesti johonkin viereen. Onnistuu että mä pystyn. Se aina? Siis, no kyllä jos mä tarvin. Jos on tapahtunut omassa elämässä jotain hurjaa. Joo, ja sitten varsinkin niin kuin musikaalin kanssa ja äänityöläisenä, niin mähän mun rutiini, päivittäinen rutiini on äänen avaus. Niin se on myös semmoinen hetki, että minkä mä haluan sitten mennä semmoiseen tilaan, missä ei ole muita, missä pystyn rauhoittumaan. Niin sitten mä myös niin kuin skaalaan sen kroppani, että miten mä voin. Rauhoitan itseni ja avaan ääntä ja avaan kroppaa. Niin se on vähän semmoinen jokapäiväinen mindfulness-harjoitus. Joo. Että mä pystyn sitten antaan kaiken sen, mitä se roolihahmo ja se tarina sitten tarvitsee multa. Ja laulaminenhan on semmoinen hirveän rentouttava kokemus. Niin se on. Siis mähän resonoin fyysisesti ja mä resonoin myöskin mun vastanäyttelijän kanssa fyysisesti. Sehän on ihan erilainen myöskin kokemus tekijälle kuin sit vaan puhua. Joo. Että sen, no siitähän on paljon tutkimuksia, miten kuorolauluja ja musiikki ja miten se vaikuttaa meihin. Että sikäli sen takia myöskin toi musiikkiteatteri on mulle niin rakasta, että se on ihan erilainen taso sitten tuottaa sitä musiikkia yhdessä ison ryhmän kanssa ja ison orkesterin kanssa. Niin. Kyllä. Sä joskus kertoin, että sulla on ollut aikamoinen perfektionisti taipumus elämässä. Miten se näkyy? No olen soittanut klassista viulua ja tanssinut balettia ja kaikkia muita lajeja, että ne tietenkin on semmoisia lajeja, mitkä vaatii hirveätä kurinalaisuutta ja on aika
aika sellainen myöskin ylhäältä annettuja, että siellä on monesti vahvat auktoriteetit opettajissa ja mä oon ollut aina kauhean ahkera ja kiltti ja halunnut tehdä hyvin ja oikein ja sitten myöskin sit intohimo on kohdannut ne kiinnostuksen kohteet. Joo. Ja sehän onkin sitten aika huono sitten kompo sit pahimmassa tapauksessa, jos on kauhean niin kuin, vaativat ja ankarat opettajat, ja jos ei itse ole sitten vahvana siinä ikään kuin sit vastaan. Että se on mun se tausta, mistä se varmastikin sitten on lähtenyt, mutta se on myös tietenkin positiivinen voimavara, ja se on sitten, mä oon kauhean päämäärätietoinen ja intohimoinen ja myöskin pitkäjänteinen ja kärsivällinen, että sitten eihän mä nyt olisi tässä pisteessä ilman sitä mun ominaisuutta. Mutta sitten taas kun teatterikorkeakoulu alkoi, niin se oli semmoinen paikka, missä sitä heilutettiin, koska yhtäkkiä mulla ei ollutkaan nuotteja eikä koreografiaa, minkä kanssa mä teen, vaan että näyttelemisessä kuitenkin se on kaikista tärkeintä. Ja varsinkin virheen pelko on kaikista kauhein. Ja pelko muutenkin on se, joka lamaannuttaa. Että sitten taas se on taas ihan sit toisella lailla se niinku vaati siinä sitä uskallusta olla läsnä ja heittäytyä, mikä musta todellakin on, mutta mikä on sitten aika lailla niiden semmoisten taitovaatimusten alle silloin jäi. Joo, sehän oli ihan mulle ihan onnenkantamoinen, että mä en sitten nyt kun ajattelen taaksepäin, että mä en Sibelius Akatemiaan mennyt, että mä valitsin teatterikorkeakoulun, joka sitten, kun mä oon kuitenkin selkeästi esiintyjä, niin täysin keskittyi siihen ilmaisuun. Niin. Että esimerkiksi mä oon siis vasta teakin suvennut kunnolla laulaa, että mulla sitten vaihtui viulunsoitto siihen laulamiseen. Joo. Että mä luulen, että se on ollut semmoinen hyvä polku mulle, että sitten se on heilutellut pois siitä. Huikkaileeko se suorittaja sieltä vielä, että niin kuin välillä? Joo, mutta kyllä mä oon tosi paljon siitä tosi hyvin päässyt. Joo. Päässyt näiden vuosien aikana. Siitä on kuitenkin niin monta vuotta jotenkin. Mä oon hirveän, mä tykkään tehdä niin kauheasti. Mulla on vähän se, että mä teen hirveästi koko ajan. Et silleen mä voisin ehkä vähän niin kuin, vähän vähemmänkin joskus tehdä. Okay. No mutta katsotaan, mitä oot tehnyt. Niin, Mari, palkittu Kultaisella Venäjällä aallonmurtajasarjan roolistaan. Niin, nyt tämä Kotkaan sijoittuva sarja saa jatkoa. Sä sanoit, että sä haluat lopettaa. Tää on ihan tavallinen ratalli. Kuka sä oot? Kyllä sä mut tunnet. Oot sä varma, että et halua eristystä enää? Sä oot kuollut mies. Sä et tiedä vittuukaan meidän elämästä. Edelleen juorut sun ja KRP-yhteistyöstä. Oon varma. Ollaan yli. Tois lukee aika liikkuu. Me luvattiin sun faijalle, että me pidetään sut ulkona. Vittu isointa, mitä meillä on ikinä ollut. Mä todella toivon, että sä kohtelet sitä hyvin. Se raukka rakastaa sua. Tämä jatkuu siis helmikuun viimeisenä päivänä Siimoorella tämä sarja. Minkälainen on ollut tehdä? No siis, mähän koskaan aikaisemmin päässyt tekemään tuollaista isoa liidiroolia pitkässä TV-sarjassa. Niin eka tuotantokausi oli ihan mahtava tehdä. Tämähän on siis ihan mahtava rooli. Siinä on niin kova ristiriita. Mä oon siis Tuula Aaltonen Kotkasta, perheen äiti, mutta toimeentulo tullut rikollisuuden parista erikkäs. Siinä on semmoinen niin kuin ristiriita koko ajan, koska Tuula haluaisi lapsillensa hyvän elämän. Lapsillensa se ei haluaisi, että ne joutuisi siihen rikollisuuden kierteeseen. Joten tätä roolia on ihan mahtava tehdä ja ihana tehdä tuollaista, joka pomottaa miehiin. Joo. Se on okay. Ihanaa. Ja sitten, kun mä oon tehnyt noita teatterirooleja, sitä, että mä oon tehnyt Kristina från Duvemolla 300 näytöstä, joka on aina sama tarina. Mm. Niin tässä onkin sitten kiva päästä sillä hahmolla, kertoa jotain lisää, jotain, miten sen tarina menee eteenpäin. No, mitäs Tuulalla nyt sitten ehkä tapahtuu seuraavassa kaudella? Tuulan haaveissahan on ollut, hän on tällainen hevosten rakastaja, ehkä rakastaa, en tiedä, enemmän eläimiä kuin ihmisiä, kuka tietää. Niin tässä mennään kakkostuotantokauden alussa 2 vuotta eteenpäin ja Tuula pyörittää ravitallia täysin laillisin keinoin. Ja haluaa pitää lapsensa pois rikollisuuden maailmasta. Mutta eihän se nyt ihan niin menekään. Ja Tuulan menneisyys kummittelee, upistuu linnassa. Tuulan elämään tulee uusi mies. Kyllä. Jota näyttelee Leo Honkonen. Ja sitten
Tuula on semmoinen leijona-äiti, että sit kun jos lapselle jotain käy, niin Tuulahan lähtee kyllä. Ja sitten tässä lopussa, kakkoskauden lopussa kyllä ollaan aika kiperissä tilanteissa, että ei se laillinen elämä sitten ihan kuitenkaan ihan toteudu. Miten mä voin kertoa tästä muuten kuin näin suurpiirteisesti, niin, mitä siellä tapahtuu. Mutta että siellä on kyllä kaikenlaista tulossa. Niin. Ja en ole edes itsekään nähnyt vielä siis muuta kuin ekan jakson, niin no, kiinnostuneena tänään. Niin, miten tärkeitä ne on tommoset vähän erilaiset naisroolit saada tehdä? Hyvät naisroolit on, tai hyvät roolit on tärkeitä saada tehdä. Että nyt pikkuhiljaa onneksi tulee. Nythän on Suomessa tehdään niin hirveästi rikossarjoja ja nyt tällä hetkellä ainakin kolmessa on naisliidi. On Karppi Pihlaviitalo, Ivalo, Iina Kuustonen, minä tässä Aallonmurtajassa. Ja kaikissa on myöskin musta kiinnostava asetelma. Siinä on myöskin se vanhemmuus ja äitiys ja se ristipaine sit siinä työssä. Miten nyt mennyt eri hahmoissa? Tapahtunut. Kyllä. Ja mä oon toiveikas siitä, että yhä enemmän ja enemmän tulee monipuolisia, vakavasti otettavia, moniulotteisia naisrooleja. Se on ollut nyt näkyvissä enemmän ja mä luulen, että totta kai se on iso tämä tasa-arvokeskustelu, että mitä enemmän me saadaan tuottajiin ja päättäviin paikkoihin naisia myös ja ohjaajiin, käsikirjoittajien, sitä enemmän me saadaan myöskin monipuolisempaa naiskuvaa. Ja paljon tuli uusia sarjojakin. Niin. Mutta hei, monipuolisista naiskuvista puheen ollen. Maria on toisessa pääosassa maaliskuun 8. päivä, eli kansainvälisen naisten päivänä ensi iltaan tulevassa Baby Jane-elokuvassa. Ja elokuva perustuu Sofi Oksasen samannimiseen kirjaan. Tuut sä? Oliko vielä jotain? Mä asun tuolla päin. Se kanssa. Tervetuloa mukaan tässä vaiheessa myös leffan ohjaaja Katja Gaurilov. Kiitoksia. Ensi ilta on kansainvälisen naisten päivänä. Onko se ihan sattumaa, että se on juuri siinä? No tuskin on ihan sattumaa, että tätä pitäisi kyllä kysyä levittäjiltä ja tuottajilta, koska hehän ne ensi iltapäivät sitten määräävät, että minä en tarkkaan tiedä, mutta uskon, että kun on naisille vahvasti suunnattu elokuva naisista ja meillä on naistekijäryhmä tässä, niin eikö naisten päivä ole oikein hyvä päivä aloittaa? Se on erittäin päivä hyvä. Niin. Mikä sai sut tarttumaan Sofi Oksasen Baby Jane-romaaniin silloin aikoinaan, kun tämän idean keksit? Joo, siitä on yli 6 vuotta nyt aikaa, että vuonna 2012 ihan vähän niin kuin sattumalta löysin tämän kirjan lähikauppani hyllystä Rovaniemellä. Joo, ihana. Ja huomasin, että okei, täällä on tämmöinen kirja Sofilta, mitä minä olen lukenut, ja sitten heti tietenkin ahmaisin sen siinä. Ja sitten se toimi niin, mulle niin vahvasti, että siinä on niin vahva tunnelma. Mä olin heti huomasin tämän mahdollisuuden tehdä vahvan naiselokuvan. Ja siitä sitten heti puhelimen käteen ja sitten tuottajalle puhelua, että nyt tiedän, mikä on mun ensimmäinen fiktio pitkä elokuva. Niin, sä dokumentin puolella tehnyt ennen palkitusti. Pitkä polku, missä vaiheessa Maria hyppäsi tähän kelkkaan? 2015 syksy. No niin, hän muista. Mulla on niin pitkä matka ollut niin, tässä, että niin. En muista enää noin tarkkoja aikoja. No muistan, kun mä olin Tukholmassa silloin. Ja mä luin sitä käsikirjoitusta siellä. Joo. Ja oli viimeiset näytökset Kristiinasta. Ja mä rupesin olemaan aika jo poikki sen roolin tekemisen. Niin mä olin sellainen, että nyt mä niin kaipaan uusia haasteita. Mä niin kuin, ja jotain niin. Muuta kuin nyt isoa megalomaanista musikaalia. Sitten mun tuli se käsikirjoitus. Että ootko kiinnostunut koekuvaan tätä. Sitten mä luin sen. Se oli niin törkeän hyvä jo se käsikirjoitus. Ne oli tehnyt Katja ja Veera Tyhtilä niin hyvän käsikirjoituksen, että mä olin jo siitä ihan sillä lailla, että ei. Hyvänä aika. Joo, ja sitten itselleni pikirooli oli ehkä semmoinen haastava, kuka voi tehdä tämän roolin, tämmöisen roolin. Ja sitten koekuvausten kautta kyllä huomasin, että... Oliko heti, että...
hän se on. Se oli hyvin nopeasti, joo, kyllä. Varsinkin kun olivat siinä edessä Roosan kanssa yhtä aikaa, se heidän kemiansa, miten se toimi yhteen, niin se oli jotenkin niin vaikuttavaa. Ja sitten kattokaa tuota karismaa. Niin. Tietenkin. Piki on semmoinen hahmo, että siinä pitää olla karismaattinen näyttelijä ja semmoinen ääni. Niin, Piki ei ole ihan helppo hahmo, sikäli on tämmöinen paniikkihäiriöstä kärsivä, elämä on hyvin rajoittunutta. Joo. Minkälainen se on tarttua tuommoinen rooli? No parasta näyttelijälle. Hyvä rooli, vahva rooli ja myöskin fyysisesti hyvin erilainen rooli, mitä mä oon tehnyt. Sehän oli myöskin ihanaa, että mä pääsen tekemään niin. Myös niin kuin musta itsestäni niin kuin kaukana olevan fyysisesti. Tosin musta on samoja piirteitä ja musta on niin kuin, paljon maskuliinisuutta myöskin. Musta on ihana leikkiä maskuliinisuuden ja feminiinisuuden, mutta tosta pystyi niin kuin kääntämään niin kuin sen puolen eli itsestä. Eli haettu maskuliinisuuden piirteitä siihen? Kyllä, kyllä. Vedin punttia salilla ja... Ja totta kai mä halusin tehdä sit mahdollisimman uskottavan siis fyysisesti. Mutta sitten niinku, se fysiikka on yksi juttu, milloin ihan leikkii. Ja sitten totta kai se sisältö on sitten ahdistushäiriö, paniikkihäiriö, masennus, päihderiippuvuus. Myöskin kontrollointi, se valta, mitä Piki käyttää, kylmyys. Mutta sitten se ihana puoli, sehän on siis sen, niinku se oikea. Minä musta on semmoinen ihana ja sosiaalinen ja lämmin ja... hurmaava, mutta että musta se vaan se henkilö voi niin huonosti, että, niin. Että sitten se kaikki kauheus tulee siitä myöskin. Mutta että siinä pääsee näyttelijänä niin monta eri puolta niin. Näyttämään ja näyttelemään, tekemään niin hyvän roolin. Just näin. Sä oot tehnyt paljon tuommoista faktaa, tai siis dokumenttielokuvaa, ja tää oli nyt eka fiktioleffa, niin miltä se, miltä toi maailma nyt tuntui? No hirveän luontevalta. Että ei mun dokkarit ole ehkä ollut ihan semmoista puhasta dokumenttia, että mä oon käyttänyt aikaisemminkin ihan fiktiivisiä elementtejä mun elokuvissa. Ja musta oli hirveän luontevaa siirtyä nyt tekemään, löytää, että löysin tuon oikean aiheen. Että sehän oli tärkeää. Että en varmaan mitä tahansa lähtisi tekemään, mutta just tämä ja just oikein se hetkeen tuli. No, oliko teillä kivaa kuvauksissa? Oli. No voi vitsi. Oli viime kesänä. Siis ihan, toissa? Toissa kesänä oli pääkuvausjakso. Mm-hmm. Tämä on siis ihanin kuvaustyö kyllä ollut. Tuula on ihan superkiva ollut tehdä, mutta nyt niin kuin leffan puolta tämä on ollut niin kuin, siis semmoinen nautinto ja ilo tehdä Katjan kanssa ja Roosan kanssa. Mm-hmm. Meillä oli niin hyvä, me saatiin treenata tosi pitkään ja tehdä niin kuin rauhassa valmistella se. Niin sitten kun me oltiin kuvauksessa, meillä oli niin selkeät sävelet. Mm-hmm. Sitten Katja on niin ihanasti luo herkän ja vapaan ja... inspiroivan, luovan ilmapiirin ja antaa meille täyden vapauden tehdä, niin ei siinä ole mitään muuta kuin vaan siis hypätä surfilaudan päälle ja surffaa siellä kuvauksessa. Katsotaan aallon harjalla. Tämä on siis Sofi Oksasen kirjaan pohjautuva elokuva. Joo, ja tänään leffan lehdistönäytöksessä oli siis mukana kirjailija Sofi Oksanen. Päästiin kysymään Sofilta, että ajatteliko kirjailija kirjoitusvaiheessa koskaan teostaan Valkokankaalla? Kirjoittaessa mä näen tarinan omassa päässäni kyllä, että olen siinä mielessä visuaalinen kirjoittaja, mutta en missään tapauksessa elokuvana tai teatterin näyttämöllä. Että ne asettaa omat rajoitteensa siihen ympäristöön tai miten erilaisia asioita tehdään. Mä en esimerkiksi kuule elokuvamusiikkia päässäni kirjoittaessani, että se on jokin asia, mitä ei tapahdu, mutta siis näen kyllä asioiden kulun, mutta harvemmin tulee vastaamaan sitä, mitä sitten esimerkiksi teatteriversiossa tai elokuvassa tulee tapahtumaan. Usein sanotaan, että kirja on aina parempi kuin elokuva samasta asiasta. Mitä sä oot siitä mieltä? Riippuu varmaan siitä, että onko se elokuva tai näytelmä hyvä tai huono yksinkertaisesti. Että tietenkin siis hyvistä kirjoista voi tehdä huonoja elokuvia ja huonoista kirjoista voi tehdä hyviä elokuvia. Että kysehän on siitä, että minkälainen käsikirjoitus on tai minkälainen on ohjaaja ja miten näyttelijät, minkälaiset näyttelijät tekee. Meillä on Maria nyt juuri studiossa. Mitä sä mietit, kun katsoit Marian roolityötä Baby Jane-elokuvassa? No mä ehdin käydä myös kuvauksissa ja kyllä hän teki vaikutuksen heti, että hänen läsnäolonsa ja karismansa ja myöskin se, että kuinka hän kirjaimellisesti meni roolihenkilön nahkoihin, oli kyllä vaikuttavaa tuota työtä ja tietenkin kemia kaikkien näyttelijöiden kanssa oli aivan mahtavaa seurattavaa, että olin tosi iloinen kyllä, kun näin. Nämä näyttelijät tässä tarinassa, että kyllä tämä on selkeästi, tarina on heidän tarinansa ehkä enemmän kuin minun tarinani tällä hetkellä. Se on oikeastaan niin kuin mahtavaa ja yksi syy, miksi mä tykkään myöskin kirjoittaa itse teatterille, on siis se, että on aivan
huippua nähdä, miten tarina herää eloon näyttelijöiden työssä. Että siinä on jotain maagista. Se oli Sofille maagista. Mikäs teille oli maagista? No kyllä se joka hetki siinä, kun ennen kuin kamera laitetaan käyntiin, niin se just se hetki, niin? Se on niin maaginen, että se pysäyttää joka kerta heidän yhteistyönsä tässä elokuvassa, niin se kyllä toimii. Ja näyttelijälle siellä on. No koko sen tarina eläminen, mutta täytyy sanoa, katsista kun on tehnyt fiktio-ohjaajien kanssa töitä, niin mä jotenkin ajattelin, että sun se dokumentaristi tuntui sillain näyttelijän kannalta, että sä annoit pyöriä kameran pidempään. Sehän on ihan luksusta näyttelijälle, että se on niin rauhallista, että saa tehdä pitkiä ottoja. Se on niin kuin mieletön rauha siinä tekemisessä. Niin ei myöskään tule semmoinen kiireen tai niin kuin juoksemisen tunto. Joo. Ja se taas ruokkii jokaista kohtausta eteenpäin, kun se on niin kuin pelattu se kuvaustilanne. Ja se on kiva kuulla, kun teillä on ollut niin kiva fiilis. Leffahan ei ole mikään kevyt tai semmoinen, niin se on hyvän mielen elokuva. Se on tosi studiokamaa. Niin, tämä yleensä kivoin tehdä. Niin. Okay. Tässä on tullut myöskin siis Baby Jane-kirja, tai tämmöinen kirja, missä on elokuvaliite mukana. Mitäs täältä löytyy? Making of. Making of. Mä oon edes lukenut. Okay. Mä oon kirjoittanut sinne siis tietenkin omasta roolityöstäni, mutta siellä on myös sun. Siinä on meidän eri tekijöiden sanoja. Joo. Sieltä löytyy käsikirjoittaja Vera Tyhtilä, minä Roosan Marian äänisuunnittelijan, leikkaajan, tuottajan, lavastajan, joo, sanat. Että eli siitä pääsee sisälle tähän kivaan prosessiin, mikä kyllä, siellä on ollut. Se making of, mitä meillä ei kuvallista making offia ole, mutta siellä on jotain. Mitäs sitten, kun elokuvan tulee ensi iltaan 8.3., mitä sen jälkeen teette elämässä? Mitä sitten tapahtuu? Minähän siellä laulan vappuaattomasti Svenskanin lavalla. Lähdetkö keikoillekin sitten bändin kanssa, tämmöistä huhua kuultiin jostain? Joo, no sitten kun musikaali loppuu, niin sitten Maria Ylipäät ystävät keikkailee taas. Ja sitten myöskin Astor Piazzolan tango, Prokkis on meillä sama porukka, plus Jaakko Kuusisto. Niin niitä ainakin sitten on. Jotain kuvauksia tulossa, mistä ei voi tietenkään vielä puhua. Eipä tietenkään. Ei niistä koskaan voi. Kertomasta ensi kerralla. Niin. Hei, kiitoksia molemmille. Tulit. Arvon naiset, onnea hyvää naisten päivää sitten, kun se on. Kiitos. Samoin. Kiitos. Kiitos. Niin ja onneensa toivottavasti. Ei sä vissiin. Vai saako? Mä tiedän. Huomenna meille tulee vieraaksi yksi Suomi-iskelman klassikoista, Kisu. Kisu Järstömä, ei se Chisu. Se Kisu. No kyllä te tiedät. Moikka. Se juustossa. I sidste ende vinder krigen altid. Men Peter, han tog kampen op. Mor siger, du bestemte over ham. Ja. Så du dræbte min far. Hvis der er noget som helst, jeg vil gøre for jer, så sig til. Jeg har brug for, at du hjælper mig med at fælde Trump. Han står bag en af sådan alt organiseret kriminalitet i byen. Uusi rikosdraamasarja Soturi. Alkaen 17. maaliskuuta. Teemalauantaissa unelmatehdas kuoleman voimien käytössä. Millaista oli saksalainen elokuvatuotanto natsivallan aikana? Sekä todellinen harvinaisuus, Hitlerin Hollywoodin viimeisiä elokuvia vuodelta 1944. No, was haben Sie aber auch in den Truppen zu suchen? Na, hat man Ihnen noch nicht erzählt, dass ich ein Zugvogel bin? Lauantai-iltana teemalla. Joo, me ollaan tekemässä sensaatiota ihan vaatimattomasti. Tässä ollaan nyt semmoisessa paraatissa, ei ole niinku paremmasta väliä, että niinku heitterit todellakin heittää. Mä oon valmis ottamaan turppaa. Tuossa ei voi tietää, miten tuossa käy. Siinä voi käydä helvetin hyvin. Väsyttää ihan... Hei, heitto, mitä mä keksitään? Mä oon pakko piristyä. Mikä mun biiseistä lähtee Euroviisuihin? Sinä päätät. Lauantaina TV2:lla Yle Areenassa.